Olipa kerran aivan tavallinen perhe, joka eleli keltaisessa talossa sireenikujalla. Perheessä oli kaksi kilttiä tytärtä, vanhempiensa silmäterä. Vähän nopeammin hei! Heinähattu ja Vilttitossu ja heidän äitinsä Hanna Kattilakoski. Ja tämä tässä on isä Matti Kattilakoski. Naapurissa Ali Bullenin sirkeät sinkkusiskokset Helga ja Halise. Ja tässä kylän uutterat ja pätevät konstaapelit Isonapa ja Rillirousku. Loma alkaa, mutta mikään ei suju niin kuin kuviteltiin. Ja keitä ovat Rubensin veljekset? Minulla on tosi tärkeitä asiaa. Mitä? Mikä on?